Morjesta pöytää. Ei vittu, oksaa jätkää vähän sekasi saatana. Luuleeko sä nyt vittu, että joku hamsteri sulle puhuu? Mennyt vittu oikein. No niin, se on jo tuloks terpoli moi ja tervetuloa uuteen videopariin. Mä oon pahollani äiti, jos sä katot tätä videota. Mä en tiedä, mitä muuhun meni. Kun lähdin kämpikseen kanssa kaupungille, niin mä siinä sekoilin jotain. En mä tiedä. Mä leilin kenkiä niinku Roxien kanssa, kun ne darastuu. En mä tiedä, mitä siinä kävi. Astusinko mä jonkun johon päälle, kun mun matkalla tuli, oli takitasku, tää on vaan esimerkkinä takitaskussa. Niin, mä en tiedä. Astusinko mä sen päälle vai mitä kävi? Mun puhelin lens asfaltille ja tietysti näyttäjänä. Pieniä pintanarmia tuli niinku tohon tähän näin joo ja sit tuli tohon johonkin. Et. Ja mua ei niitä haittaa, koska niitä ei periaatteessa näy. Mutta mä tunnen ne. Et, joo. Puhelimelle kävi sitten pikku onnettomuus. Moikka, nimenomaan. Olen lupannut äidille, en. Mä yritän mitä näitä puhelinta ehjäinä. Mutta onneksi ei ole halkemia näytössä. Ja se on hyvä niin. Jos olis, niin äiti ei osta enää mutta puhelinta. Onneksi vaan tuli nappiin tänne armoin tuohon näyttää. Että joo. Tänne tarina tältä kertaa. Se on moikkaa.